No niin, tähän iltapäivä vielä viimeinen puheenvuoro Seinäjoelta, Janne Pänevi, lastensuojelun johtaja. Ja yritetään pitää aikataulusta kiinni, vaikka tässä nyt varttipäivään saattaa joskus vielä tullakin lisää meille kaikille yhteisen hyvän tekemiseksi. Tuossa oli haasteellinen otsikko, millaiseen tietopohjaan kehittämistyö ja sen johtaminen kunnassa perustuu. Ja täällä on tänään puhuttu paljon tietysti kehittämistyöstä, tietopohjasta. Ja hienoa, että lastensuojelu on saanut tähän ensimmäiseen iltapäivään tämmöisen oman tärkeän paikkansa. Ja minä lastensuojelun johtajana sitten rajaan pikkusen tuota otsikkoa kuitenkin lastensuojelutyön johtamiseen, mikä minun päivätyö on. Ja kehittäminen siinäkin toki sen verran työstä vielä, että hyvin lähellä sitä asiakaspintaa lapsia, nuoriakin tapaan työssäni sitten jonkun sosiaalityöntekijän työparina. Se, mitä olen tämän lyhyen esityksen rakentanut, on sillä tavalla, että tietysti lastensuojelutyötä valtakunnassa, mutta myös kunnissa STM-raportti Toimiva lastensuojelu toi esiin hyvin tärkeitä asioita. Sitä on luettu ja sieltä on nostettu paljon kehittämisen paikkoja. Sen jälkeen lastensuojelun laatusuositus sitten vuotta myöhemmin, eli vuonna 2014. Ja jotenkin sitä lukemalla mä olen rakentanut vähän tätä omaa lyhyttä esitystä palveluista, niiden taustalla olevista tiedosta ja tuota kehittämisestä. Me olemme mukana tuossa HUOSTA-hankkeessa. No niin, tämä on tiivis dia, mutta puhun siitä nyt sitten, niin ei tarvitse riehtellä silmiä. Eli lasten suojeleminen ja lasten suojelu erikseen kirjoitettuna, yhteen kirjoitettuna, siitä on paljon puhuttu. Omassa kunnassakin on joskus ristiriitaista se, että minua lastensuojelun johtajana kutsutaan moneisiin yhteistyöpalavereihin juuri. No, kahvia meillä ei enää juoda, se säästettiin pois, mutta että niin, että lastensuojelun sieltä erityispalveluista sitten niin kuin lapsiperhepalveluita kehittämään ja miettimään. Matti Rimpelä puhuu valtakunnassa tästä paljon ja sai tässä Toimiva lastensuojelu -työryhmän esitykseenkin tuli paljon tätä, että miten tämä lastensuojelu on tullut ikään kuin lapsiperheiden palvelujen kehittäjäksi. Niin kuin katsoo jotenkin sieltä niin kuin kapeasta osaamisen sektorista, mutta näin se menee. Ja esimerkiksi tai erityisesti nyt tässä keväässä tämä sosiaalihuoltolain uudistus, jota kuntakierrosta on laajasti viety eteenpäin ministeriön toimesta ja puhuu lapsiperheiden palvelujen parantumisesta, ja se on hieno uutinen, mutta että kyllä omassa kunnassakin täytyy kriittisesti arvioida sitä, että kylläpäs meidän lapsiperhepalvelut on hyvin lastensuojelupalvelukeskeisiä. Että sillä tavalla tämän aikaisemman raportoinnin selvitysten perusteella, niin onko lastensuojelu lapsiperheen palvelujärjestelmä, kun nämä pitäisi olla jotenkin niin kuin ennen ja jälkeen ja pre-palvelut ja sitten erityispalvelut lastensuojelusta. Mutta haasteet on tiedossa joka kunnassa ja ne on taloudellisia haasteita ja järjestelmähaasteita. Mutta tässä niin kuin tietopohjana tietysti, miksi palveluja kehitetään lastensuojelua tai lapsiperhepalveluja, on tietenkin nämä normimuutokset, lakimuutokset. No sitten tietenkin tämä kehittämistyö, sen johtaminen on tietenkin, no näin kun ollaan Jyväskylässä ja aamulla kuultiin, tämä on iso keskisuomalainen kunta, Etelä-Pohjanmaan Seinäjoki on toki pienempi, mutta että myös kasvava kunta ja joka on tietysti hieno ja upea asia, mutta se näkyy sitten lapsiperhepalvelujen tarpeen kasvussa ja siitä osan saa myös sitten lapsi- ja perhekohtainen lastensuojelukin siitä tarpeen kasvusta. Se näkyy sisältöinä, kaupunkistuvina perheinä, vaikka voisin sanoakin, että Pohjanmaalla ja Etelä-Pohjanmaalla eletään vielä omien keskuudessa, mutta kyllä se kaupungistuminen näkyy meilläkin ja niin kuin pitääkin näkyä monena hyvänä asiana, mutta sitten esimerkiksi perheiden osalta tätä lähiverkoston vähäisyytenä. Ehkä nyt lastensuojelusta voisin sanoa, että se ei ole todellista vähäisyyttä, mutta ehkä sanoa, että ihmissuhden vähäisyyttä lasten näkökulmasta. Ja samoin tämä työtilanne, joillakin on lapsiperheessä, niin kuin hyvin tiedätte, niin äärettömän paljon työtä ja jollakin ei ole lainkaan työtä. No sitten tietenkin tässä, niin kuin sanottuna, kehittämistyön normipohjainen tietopohja, lainsäädäntö, lapsiperhepalvelut sosiaalihuoltolain mukaisesti.
tulee mieleen palvelujärjestelmän kritiikki, jonka tässä omasta kunnastakin rohkeasti nyt esitän. Niin onko se kuitenkaan kuntalaislähtöinen, onko se asiakaslähtöinen, lapsilähtöinen, ainakin se on organisaatiolähtöinen, ja tässä lapsiasiavaltuutetun kertomus Tampereelta sitten, että siellä ollaan opetustoimi ja sosiaalitoimi samassa pöydässä, mutta ehkä kuitenkin vähän siltä se näyttää ehkä meilläkin olevan, vaikka on paljon hyvää yhdessä tekemistäkin jo, ei pelkästään yhteistyötä, vaan paljon yhdessäkin tekemistä. Ja yhteistyössä kerätään sitten myös asiakaspalautetta. Tässä nyt sitten tietenkin tietopohjana sitten asiakkaan oma kokemus. Mutta miten perhepalvelut, lastensuojelupalvelut kehittyy, niin tässä on nyt jotakin ajatuksia. Tuolla nyt laitoin ehkä, en nyt tähän sitten, no sanonpa nyt kumminkin, että kun iso otsikko oli, että millaisen tietopohjan kehittämistyö perustuu, niin onko se talousarvion raami? No ei se nyt niin ole, mutta tietysti joskus on oikein kriittinen, niin näin se on, mutta me ei tiedä siihen sitten. No sitten, eli tietoa on ja sitten tietoista toimintaa. Ja hyvinvointikertomus kertyy meille, sinne tulee monenlaista tietoa ja se toimii hyvinvointisuunnitelman pohjana. Mä nostin sen tähän sen takia, että nämä otsikot tuossa, missä on kaksi tavoitetta, ykkönen ja kakkonen, ja sitten siinä raskalaisella viivalla kerrottuna sitten näitä konkreettisia toimia. Hyvinvointikertomus on valtakunnallisesti velvoittava, että se verkkoon tuodaan. Jos se nyt ihan varma on, niin se on meidän osalta ihan kohta valmis. Julkaisukelpoinen, siitä oli jo seminaari tuossa viime viikolla. Hyvinvointisuunnitelma, se on myös kohta valmis. Tuossa on ihan raakaversiona sitten tämmöisiä julkilausuttomattomia vielä, mutta että siellä tässä nostin tämän sen takia, että tietysti täälläkin tietopohjana on normimuutokset, että nämä pitää tehdä, mutta tässä on myös palvelujärjestelmätietoa ja ihan yhteistyö- ja yhdessä tekemistietoa. Että sinänsä, vaikka tuolla on isoja otsikoita lasten ja nuorten perheiden hyvinvointi, se on tavoite, mutta sitten se vanhemmuuden tukeminen, vapaa-ajan toiminta, se tulee semmoisesta asiakastiedosta, järjestelmä- ja palvelujärjestelmätiedosta. Se oli, vaikka meillä on rakenteet vielä hyvin kapeat, meidän tulisi muuttua. Tämä on minun näkemys elämänkaarimalliin. Niin me emme sitä vielä ole, mutta yhteistyössä jo, verkostomaisessa yhteistyössä, rakensimme hyvinvointisuunnitelmaa elämänkaarimallin pohjalta ja jokaisessa pienryhmässä, jossa asioita... Kevät on tullut ja kaikki on tervetulleita tänne saliin, myös pienet linnut. Niin tahdon sanoa sitä, että siellä nousi tämä vanhemmuuden tukeminen monessa kohdin, että jotenkin sektorista huolimatta, tai ehkä juuri siitä johtuen, niin kaikilta nousi tämä, että ei tätä vanhemmuutta ja sen kanssa työskentelyä omista kukaan. Että mä siinä näin Seinäjokisittain, että me olemme nyt jonkun askeleen jo menneet tässä eteenpäinkin tietoiseen toimintaan, ei niin, että se vanhemmuuden tukeminen olisi vain jonkun sektorin tehtävä. Että kyllä meillä niitä lapsien suojelun työntekijöitä näyttänyt olevan vähän enemmänkin, että se oli ihan mukava juttu. Tuossa tietenkin näitä verkostomaisia yhteistyön malleja, Pilari nuorisoaseman ympärillä, nuorten palvelukeskus, Pilari, Sokkeli, äitiysneuvolan, terveydenhuollon neuvolan ympärillä rakentunut monitoiminen malli. Vielä verkostomaisia, huolipolkumalli löytyy myös internetistä. Nämä on vielä verkostomallia, mutta jotenkin tässä niin kuin toiminta jo ohjaa ja tekeminen, viranhaltijoiden, toimihaltijoiden tekeminen ohjaa jo niin, että muuttaa ehkä jo organisaatiota. Mä oon pikkusen optimistinen tässä, ja jos Tarja oli vähän innostunut, minäkin voisin olla vähän innostunut virkamiehenä sitten, että ehkä me tässä jotenkin saadaan tätä muuttumaan. Että me ainakin jo tehdään, vaikka elämänkaarimallia meillä ei vielä ole, niin me jo tehdään sitä niin. No sitten, niin kuin sanottuna, minkälaisen tietopohjan kehittämistyö kunnassa perustui, niin noin aikaisemmat diat sitten tuommoista laajempaa lapsien suojelutyön kehittämistä, hyvinvoinnin kehittämistä, palvelujen kehittämistä, siellä tietopohjana yhteistyö ja yhdessä tekeminen, asiakastieto ja niin edelleen. Mutta nyt sitten se minun oma kenttäni, vaikka en tietenkään väitä, että lastensuojelutyötä yhdessä yhteenkään kirjoitettuna kukaan omistaisi tai kenenkään pitäisi sitä omistaa. Että niin kuin opettajat ei omista opetusta,
ei myöskään sosiaalityöntekijät omista sosiaalityötä, eikä myöskään lastensuojelutyötä. Että tiedon lähteet, eli nämä lastensuojelun laatusuositukset omassa työryhmässä on käyty läpi sisäisenä kehittämisenä. Nostettiin sieltä tiettyjä asioita, mitä huomattiin, meidän omassa kunnassa tulee parantaa, ja tehtiin se sisäisenä kehittämishankkeessa, mutta jonkun verran myös ulospäin. Siitä haluan sanoa sen verran, että keskustelu oli rikasta, toimi niin kuin hyvänä sisäänajona jollekin uusille työntekijöille, ja erityisesti kun ne käytti näitä eettisten periaatteiden läpi. Lastensuojelutyön kehittäminen sitten vielä, tavallaan tässä tietopohjana tämä ministeriön julkaisut. No sitten kumminkin, sieltäkin nousee tiettyjä kehittämiskohteita lastensuojelun laatusuosituksissa. Niin konkreettisia puheita ja esityksiä on tulossa meillä ihan päätöksentekoon jo nyt, jolloin me puhutaan resursseista. Kaikki kehittäminen ei tarvitse olla lisäresursseja, mutta ehkä resurssien oikein ja paremmin kohdentamista. Ja jotenkin tässä mä haluan nähdä, että tämä laatukeskustelu viime syksyltä lastensuojelussa erityisesti toi sitä esiin. Ja nyt on sitten esityksiä sekä perhehoidon vahvistamisesta että sitten tuon palvelutarpeen arviointiin sitten lapsiperheen sosiaalipalvelun osalta, että siihen vastaamme sitten. Tuossa muutamia tietopohjia sitten, eli hankkeissa lastensuojelutarpeen selvittäminen Lasse-hanke. Siinä olemme olleet mukana. Se on ollut hyvä kehittämisalusta palvelun kehittämiseen ja erityisesti haltuunottoon tässä uuden sosiaalihuoltolain mukana, vaikka se varsinaisesti ei siihen teoriateemoilla ole lähtenytkään, mutta kuten sanoin, että tässä on ollut Lasse-hankkeessa on erilaisia sisältöjä ollut ja Seinäjoen kaupungissa ollaan kehitetty tähän viranomaisten väliseen yhteistyöhön ja ihan jo tällä viikolla oli lastensuojelun ja varhaiskasvatuksen yhteinen iltapäivä, jossa käytiin läpi ehkä enemmän juuri niitä kysymyksiä, mitä varhaiskasvatus esittää lastensuojeluun, hyvinkin perinteisiä, mutta että käytiin vuoropuhelua. No, tila oli vähän pienempi kuin tämä, mutta että kovin vuorovaikutuksellinen se ei ollut, mutta sovittiin, että ensi kerralla mennään sitten liikuntasaliin. Ja huostaselvitystyössä olemme mukana. No sitten tietenkin tämä lastensuojelutyön kehittäminen hankkeiden lisäksi, viranomaisyhteistyön lisäksi, asiakaspalautteen kesän lisäksi olemme mukana jossakin tutkimusohjelmissa Tampereen yliopiston yhteistyössä. Ja sitten tämä työpajatoiminta, mitä on opetus- ja tutkimuskeskustoimintana, joka on meille pari vuotta sitten uutta. Tämäkin tuli hankkeen kautta, mutta se on myös tietopohja, jossa tämmöinen tutkimuksellinen yhteistyö, että me myös annamme tietoa, olemme ikään kuin tutkimuslaboratorio, välitämme tietoa, mutta me myös saamme. Että tämä on semmoinen erittäin hyvä juttu meillekin ja on sellainen suora kehittämisen väline. Viranomaisyhteistyöstä jonkun verran sanoinkin, osa hankkeesta sanoi sen verran, että juuri tämä viranomaisyhteistyö, että on olemassa myös opetustoimen hankkeita, johon meitä sosiaalityöstä kutsutaan mukaan, niin tämä on sitä yhdessä tekemisen hedelmää. Tässä viimeisimpänä, että mitä tarvitaan. Tarvitaan kuntiin kehittäjävastuuhenkilöitä. Tässä on pakko ottaa kommenttia siihen aamun luentoon, että jos palvelut on vakuutusperiaatteella, niin että onko tämä vakuutettujen joukko liian pieni vai liian suuri, mitä tuosta aamulla sitten kuulimme. Mutta tarvitaan kehittämissuunnitelma konkreettinen, tarvitaan hankkeiden koordinoimista, että jonkun verran se on pirstaleista se tieto. Ja tarvitaan lapsiperheiden tarpeiden pohjalta lähteviä palveluita, onko se sitten sosiaalihuoltolain vauhtiin panema asia, mutta enempi tätä kuntalaistietoa. Mutta sitten tämä lastensuojelu, että molempia tarvitaan lapsien suojelutyötä että lastensuojelutyötä. Että mun mielestä nämä toimivan lastensuojelun ja lastensuojelun laatusuositun kriteeristö, niin molempia tarvitaan. Ja sitten tämä tiedonkeruun parantaminen, tiedolla johtaminen. Täällä oli aamulla hyvä kysely, mihin saimme tuonne seinälle laittaa vastauksia, niin siinä oli pari selkeää pulmakohtaa, ne tulee tunnistaa. Mutta tutkimukseen osallistumista sekä tiedon antajana että tiedon saajana sitten, niin nämä on ollut hyvin hedelmällisiä meillä lastensuojelutyön kehittämiseen, mutta ehkä laajemminkin.
Ja viimeisenä nyt sitten kumminkin tämä asia, että tämä lapsivaikutusten arviointi, tai ainakin jos ei nyt kuuta taivaalta, niin siihen tähteen kun pökkää ja tipahtaa, että pikkusen ajattelee talousarvion, niin kuin jotenkin tämmöinen isompikin keskustelu siitä, että miten tämä kaikki lapsiin vaikuttaa, kun talousarvioita suunnitellaan, myöhemmin karsitaan ja sitten jo kesken talousarviokauden säästetään, niin miten tämä lapsiin vaikuttaa tämä kvartaalitalous. Kiitos.